Salpa-kapteeni Antti Keskitalo. Kausi 2015-2016 löytyi pakettiin ja oli ihan melkoinen kausi. Mitkä on omat fiilikset kaudesta? No kyllä se vähän niin taitaa olla, että hienoa, että ohi. Että kyllä se semmoinen, että ei voi edes oikeastaan sanoa, että oli vuoristorata. Että alku oli toki ihan ok. Sitten kun taisi vastustajat saa peli vähän uominsa, niin siinä vaiheessa lähti se alamäki meille. Että olihan se aika tarpomista se loppukausi. Että onneksi saatiin hiukan rivejä kasaan siellä lopussa vielä. Saatiin sitten raavittua muutama tärkeä piste, että päästiin vetämään playoutteja. Että siellä sitten taas ensimmäinen sarja toki maalinpelejä kaikki, mutta toi ei me ehkä, toki jos se nyt 3-0 menee, niin eipä siihenkään liikaa voi tyydyttäytyä, että se 3 maalinpelejä oli, mutta sitten vielä Steelersin vastaan siihen tietty tyytyväinen, että pystyttiin siinä sitten ottamaan ne 3 voittoa 3 pelistä, että se oli tietty ihan hyvä suoritus, että siihen voi ainakin jotenkin olla tyytyväinen. Kaudessa oli paljon myös ilohetkiä, että muun muassa kolmosketju otti hyvin roolia Petteri Salosen ja kavereiden johdolla. Oliko tämä mitä odotettua ja mitä itse näet tämän asian? No joo, kyllä siellä niitä onnistujakin oli tietyllä yksilötasolla, että ehkä sinne joukkuetason onnistuminen jäi uupumaan myös ehkä tällä kaudella. Että kyllähän nyt Petteri Salonen niin veti tosi loistavan kesän, mitä mä sitä seurasin, niin veti kyllä hyvällä asenteella ja olisi ehkä ansainnut jopa enemmän peliaikaa, että pelasi hyvän kauden yksilötasolla ja oli se toki niin muitakin semmoista, että samanlaisessa asentoon, kun olisi joka jatka ollut suhtautunut tähän lajiin, niin ehkä ei oltaisi pelattu noita pelejä, mutta valitettavasti ei sitten ihan ollut kaikki samalla asenteella touhus mukana. Yleisesti ottaen niin on tullut positiivista palautetta siitä, miten ottelutapahtuma on kehittynyt ja muutakin meidän kauppissa on ottanut vähän roolia taas askeleen isommaksi. Millaisen pelaaja koki itse tapahtuman ja yleisön tuen? No kyllä se yleisön tuki on meille edelleen tärkeä asia, että ei sitä voi väheksyä kyllä pätkäkään. Että kyllä se kauppis on kauppis, että muistaa omista alkuajoista, jos nyt näin voi sanoa. Että silloin kakkosdivarissa siellä oli tiivis ryhmä, ei toki niin isolukuinen kuin tänä päivänä, mutta silloin oli jo mukava pelata koton senkin takia, että sieltä tuli kyllä hyvä kannustus ja joka kausi se on ehkä kasvanut hiukan se. Rumpuryhmän lisäksi on tullut myös muita vähän nuorempia jätki siihen mukaan, että kyllä se on hieno paikka pelata ja siellä kyllä tuntee niin sen tuen sieltä katsomasta kyllä koko ajan. Että ottelutapahtumassa toki siinäkin on menty eteenpäin, toki suurimman osa ajasta itse viettää sitten se peli ulkopuolella siellä kopissa, että ei tiedä vielä mitä erätavoilla tapahtuu, mutta kyllä siellä kun noi peli jatkuu taas, niin huomaa, että kyllä siellä jotain on tapahtunut, kun yleisö on taas messissä ihan täysille, että kyllä se eteenpäin on menty kyllä sillä saralla huomattavasti. Palataan vielä vähän tuohon Steelers-sarjaan ja erityisesti kotiotteluissa oli mahtava tunnelma ja tuon viimeisen matsin jälkeen niin oli junnuja pyytää mailaa ja heittää sylävitosia. Miten hyvältä tämä tuntui pelaajasta? No onhan se tietty hienoa, että siellä niitä nuoria tulevaisuuden pelaajia on, että onhan niitä koko kauden tuossa ollut heittäisin ylävitosia. Että olisi ollut mukava lykätä koko maila-arsenaali siihen menee, mutta valitettavasti sopimus nyt kieltää sen, että ei pysty antamaan niitä mailoja, mutta on hieno silti, että jaksoivat koko kauden käydä siellä. Että iso kiitos myös heille, että he on kuitenkin sitä tulevaisuutta sitten muutaman vuoden päästä. Sitten Koppihult kertoo, että joukkuepalavereissa on viime aikoina katsottu enemmän Battlefield-videoita kuin vastustajan pelistä, niin onko sulla tähän jotain heittää? No niitä ei ehkä pelipalavereissa ole katsottu, että kyllä niitä vastustajia on edelleen niissä katsottu, mutta kyllä niissä ehkä, ja on niitä Battlefield-videoja ehkä tullut normaali enemmän tullut katsottua, että meillä on sielläkin sama runko vetää sitä, kun vetää liikaakin, että näin se menee. Joo, Säkki sanoi tosiaan, että Battlefieldissä osumaprosentti on parempi. Kentällä osumaprosentti on parempi kuin Battlefieldissa ja Kairla heitti, että ei se kentälläkään häviä. Onko jotain vastakuittia? No en mä tiedä, onko vastakuitti, se kyllä tätä pitää ihan paikkas, mutta on noin pääasiat. Joskus osuu kummassakin, niin se riittää aika pitkään tässä elämässä. Kiitos paljon ja tsemppiä.